terve! Minä olen Jaatisen Matti Hankkialta ja tänään ollaan Lapualla tutustumassa uuteen Maire kaksitahoiseen ohralaikkeeseen. Ja Maire on tällainen, voi sanoa, todella poikkeuksellinen laike siinä mielessä, että tämä on mielenkiintoinen kombinaatio aikaisuutta ja satosuutta. Eli kasvuajallisesti me liikutaan myöhäisten monitahoisten ohrien luokassa, eli kasvuaika tällä laikkeella noin 92 päivää, mutta satotaso liikkuu siellä myöhäisten kaksitahoisten luokassa, eli tälläkin laikkeella on päästy keskisadossa jo yli 7000 kiloa. Laike on myös laatutekijöiltään hyvä, eli siinä on iso jyvä, korkea hehtopaino ja myös tärkkipitoisuus on todella hyvällä tasolla. Taudin kestoltaan laike on kokonaisuutena myös hyvä, esimerkiksi härmää tällä laikkeella ei ole havaittu kokeissa laisinkaan. Erityispiirteinä myös jo pitää sanoa se, että Maire on myös kokeissa havaittu olevan todella kova bensomaan. Tämä kyseinen testilohko, missä me nyt seistään, sijaitsee Lapualla Kari Alasaaren pellolla. Ja Kari onkin tällainen oikein tunnettu täsmäviljelyekspertti. Ja kertoisitko Kari meille vähän sun tilasta ja mitä kaikkea kasvilajeja sun viljelyrepertuaarista löytyy? Tosiaan sellaista reilun 100 hehtaarin tilaa, kasvinviljelytilaa pyöritän tässä. Hyvin monipuolista viljelykiertoa ajatuksissa ollut. Löytyy kevätviljosta lähes kaikkia vaihtelevasti. Nyt on syysruista ja syysvehnää ja sitten kuminan siemenviljelyä. Öljykasvia, palkokasvia pyörii myös viljelykierrossa. Monipuolinen tila ja perusviljelyn lisäksi tehdään tällaista koetoimintaa, mitä tämäkin osaltaan on, ja sitten toimin viljelyneuvojana. No jos siirrytään itse tähän Maireen ja vähän siitä keskustellaan, niin muistaakseni tämä nyt puhuttiinkin, että tämä oli kylvetty 12. päivä toukokuuta, mutta vähän viljelytoimenpiteistä, jos lyhyesti listasit esikasvi, mikä tällä lohkolla on ollut, ja samoin kylvät jos lannatustaso, kasvinsuojelutoimenpiteet, niin kertoisitko niistä vähän? No joo, tässä on niin kuin esikasvina. Toissa vuonna oli herne, viime vuonna oli vehnä ja nyt mennään tällä ohralla. Että otan sen taaksepäin vähän pitempäänkin ihan sen takia, että sieltä löytyy muutakin kuin viljaa kierrosta. Tosiaan 12. päivä kylvö. Maiden en tuntie vaan haastatellen, mikä se on lajikkeena, niin kova bensomaan, niin kylvettiin 400 itua neliölle vaan. Ihan tarkoituksella on oppinut monia ohria kylvämään harvaa, jos ne on hyviä bensomaan, niin mentiin tässä tälläkin. Sai varhaisen Mottu Sevo hiven käsittelyn, rikkatorjunnan. Tähän on ajettu 2 kertaa tautiaineet ja 3 käytännössä jarrua sitten. Joo. Kasvun säädettä. Sellaisilla ja hiveniä mangaania joka ruiskuu. Joo, kyllä. Ja muistaakseni ei taisi ollakin näin, että lannatustaso oli suurin piirtein kokonaisuutena. Että noin 100 kiloa. Joo, kyllä. Se on tehty, siinä on ollut perus kylvälannoitus, starttilannoitus, sitten se on saanut oraslannoituksen ja sitten sensorilla täsmälannoitus. Se on yhteensä 100 kiloa keskimäärin. Joo, kyllä. Päivämääränä meillä on tällä hetkellä 10. päivä heinäkuuta. Ja jos nyt vähän katsotaan tätä Mairea, sanotaan, että minkälaista satoa tästä odotat ja minkälaisia havaintoja nyt tähän mennessä laikkeista on tullut? No sanotaan näin heti alkuun, että tietysti vuosi on ollut haasteellinen ja se vie sen parhaan terän pois. Ja kyllähän tältä lähdettiin hakemaan huippusatoa ja nyt kyllä mä vieläkin odotan, sä puhut, että tällä voi 7 alkavia saada, niin kyllä me se otetaan vieläkin tästä. Kyllä, kyllä. Että se on se satotaso, mitä haetaan, mutta enemmän siltä on niinku toivees oli, mutta nämä kuivuudet on tehnyt, mitä on tehnyt. Joo, ja tässäkin pitää tälläkin alueella, nyt kun silloin aiemmin asiaa tarkisteltiin, niin on hyvä muistaa, että kesäkuun sademäärä tällä paikalla oli vain 12 milliä. Eli se kyllä rajoittaa kyllä ihan varmasti sitä huippusatoa. No, Mairesta vielä sen verran pakko kysyä, että mitkä oli ne tekijät, mitkä kiinnosti sua tässä lajikkeessa ja miksi halusit lähteä sitä kokeilemaan? No, olen seurannut tuolla Isonkyrän koekentillä ja tämä on ollut siellä, voi sanoa, että satotykkiohrista. Että ihan yksi huipuusta ollut siellä. Olen seurannut useamman vuoden Boreaalin kautta ja teidän kautta. Ja
Ja se oli niin kuin yksi syy, tietysti mä haen aina niitä omilla tiloilla parhaiten toimivia lajikkeita. Varhaisuus tässä tietysti oli se mukava. Tiesin, että tässä on haasteellista pensominen ja sitten pitää muutavilla mailla olla korensääteen kanssa paikallaan, mutta mä oon sellaisilla lajikkeilla, esimerkiksi laureatella harjoitellut, niin ajattelin, että tämä on sellainen, millä lähdetään hakemaan nyt varhaista satotykkiä ja katsotaan, mikä tänä vuonna on ja ensi vuonna otetaan uusi mahdollisuus vielä. Kyllä, kyllä. No onko niin kun Mairessa nyt havainnut mitään sellaista, että onko sinun täytynyt muuttaa mitään viljelykäytäntöjä muihin vaikka kaksitahoisiin nähden vai onko saanut niin kun mennä niin sanotusti samalla tällillä kuin muutkin vai onko viljelykäytäntöjä jotenkin joutunut muuttamaan? No ei oikeastaan isoja, että toi koren sääteeseen tällainen, kun ei ole tuttu lajike, niin pitää aina, mä otan ennemmin vähän napsun varman päälle sen siinä vaiheessa, kun uusi lajike on viljelyksessä. Siinä on oltu huolellisia, niin kuin tietysti ollaan muiskin. Kyllä. Oppimasi perusteella nyt kun Mairea ekaa vuotta viljelet, niin onko siitä nyt tähän mennessä, vielähän mitään ei olla puitu, mutta olisiko tämä sellainen lajike, mitä voisit myös suositella muille viljelijäkollegoille? No kyllä mun mielestä tämä on varhaisuutensa vuoksi, satotason potentiaalin vuoksi sen verran mielenkiintoinen lajike, että kannattaa lähteä kokeilemaan ja hakea vuosi 2-3 oppia, niin sitten tietää, että onko sitä korvaamaan niitä nykyisiä lajikkeita. Todennäköisesti tulee olemaan hyvä lajike, kun se vaan saadaan tästä suurempaa viljelyä. Kyllä, kyllä. Tosi mukava kuulla. Ja jos Mairen viljely kiinnostaa, kannattaa syksyllä olla hereillä sitten, kun siemenkauppa aukeaa. Eli Mairen siementä silloin tulee saataville ja silloin kannattaa olla yhteydessä hankkia lähimpää asiantuntijaa.